Joo, kiitokset, että sain kutsun tulla esittelemään meidän etenemistämme Terveyskylän pohjalta. Eli mä olen Juha Syrjäläinen ja tulen Uudenmaan liitosta, Uusimaa 2019 -hankkeesta, jossa 4 päivää 5 työajasta menee tämän hankkeen sote-ICT-projektin edistämiseen. Siellä työpanos menee maakunnan asukkaan digipalvelut kokonaisuuden kehittämiseen. Taustaltani olen hussilainen edelleenkin, mutta valtaosa työpanoksesta nyt tällä hetkellä on maakunnan sote-uudistuksen kehittämisessä. HUSissa taas olen siellä tietohallinnossa kehittämispalveluiden yksikössä ollut nyt oikeastaan 15 vuotta. Tausta tulee suurin osa työpanoksesta sitten taas tässä kehittämispalveluiden tehtävissä on ollut sähköisen asioinnin kehittämistä. Ja sähköisessä asioinnissa ehkä se merkittävin osuus on ollut ensin Mielenterveystalo ja sitten Terveyskylä. Eli ne sähköiset palvelut, mitä ensin erikoissairaanhoidon päihde- ja mielenterveyspuolella kehitettiin, tapahtui Mielenterveystalon ja SADE-hankkeen kautta, ja sitten siirryttiin tähän laajennukseen ja Terveyskylän tekemiseen. Eli kokemukset tulee terveydenhuollosta, erikoissairaanhoidosta ja näistä hankkeista. No nyt siirryttyäni tänne Uudenmaan puolelle, Uusimaa 2019 -hankkeeseen, niin hyvin mielenkiintoinen ja tarpeellinen lisäys ja kokemuksen niin kuin kerääntyminen tuli erikoissairaanhoidon ulkopuolelta, eli tästä kokonaisuudesta. Enkä puhu pelkästään perusterveydenhuollosta, enkä sosiaalihuollosta, vaan myös niistä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kokonaisuuksista, mitkä muodostaa sen meidän hyvinvointimme. Eli tämän opiskelu on ollut avartavaa ja valaisevaa, ja itse asiassa tuo hyvin paljon myös lisää sinne erikoissairaanhoidon palveluprosesseihin. Esityksen olen jakanut 7 osaan, jotka nyt on ehkä vähän ohjaavia, mutta ei kovin vahvasti otsikoituna. Ensin kerron hyvin lyhyesti Terveyskylän tilanteesta tällä hetkellä, mitä me siellä ollaan tehty, miten se on edennyt. Sen jälkeen yhdistettynä tähän maakunnan kehittämiseen, asukkaan palvelukokonaisuuden näkökulmasta, miten me tullaan Uudenmaan, Uusimaa 2019 -hankkeessa hyödyntämään sitä palvelutarjontaa, eli asukkaan palvelupolkua. Asiakkaan sosiaalihuollon näkökulmasta, mutta maakunnan näkökulmasta asukkaan palvelupolkua. Mikä on se konsepti, mikä on se resepti, millä me rakennetaan palvelukanavia tukevia palveluita? Ja miten se voisi olla sovellettavissa sosiaalikylä, lainausmerkeissä sosiaalikylä tyyppisessä palvelukokonaisuudessa? Ja mikä voisi olla sen verkostohyöty, sen yhteisen tekemisen hyöty tässä tapauksessa? Ja nyt kehyksenä Uusimaa, koska tämä perustuu siellä tehtävään kehittämiseen. Ja lopuksi, ette nyt ihan ohi annetun otsikon puhuisi, niin sitten vielä lyhyesti sosiaalipalvelusta Terveyskylässä tällä hetkellä. Koska Terveyskylät on tehty erikoissairaanhoidon palveluksi, niin toki se ei ole meillä niin merkittävä osa ollut tähän asti, mutta maakunnan asukkaan näkökulmasta sen tarve tulee korostumaan. Terveyskylä-hanke lähti liikkeelle vähän niin kuin liikkuvana junana siinä mielessä, että ensinnäkin sen taustalla oli Mielenterveystalon valtakunnallinen käyttöönotto. Tämän kärkihanke Terveyskylä-hankkeen taustalla oli HUSissa sisäisesti käynnistetty Terveyskylä, jossa oltiin jo ehditty pystyttämään ensimmäisiä taloja. Mutta sitten kun me päästiin mukaan kärkihankkeeksi, niin sitten lähti varsinainen vauhdikas kansallinen kehittäminen liikkeelle, jonka lopputuloksena vuoden 2018 lopussa meillä oli tässä kylässä 31 taloa 90 eri potilasryhmälle. Ja nämä palvelut ei todellakaan tarkoita pelkästään diagnosoitujen potilasryhmien palveluita, vaan väkisinkin siellä muodostui tietoa, siellä muodostui tukea, siellä muodostui työkaluja kansalaisille, asukkaille, asiakkaille, potilaille ja ammattilaisille. Että se on jo nyt sen kaltaista, mutta koska nimenomaan nämä tunnistetut palveluhoitopolut kytkeytyy erikoissairaanhoitoon, niin
sieltä tulee tavallaan se meidän ydin. Terveyskylää käytetään näin julkisen palvelutuottajan terveydenhuollon verkkopalveluksi mielestämme runsaasti, ja sen käynti on kasvanut vuosittain todella merkittävästi. Et nyt hetki sitten katsoin, mikä oli tammikuun käyntimäärät, niin siellä oli 750 000 käyntiä, joista hiukan yli 500 000 erillistä käyttäjää. Lisäksi näillä hoitopoluilla on tällä hetkellä on siellä 15 000 käyttäjää. Käynti on runsasta, ja sivuilla tehdyn kyselyn mukaisesti kävijät suosittelevat sen, tai suosivat sen käyttöä. Palvelu jakautuu kolmeen osaan, eli avoimet informaatiota tuottavat sivustot, joita kutsutaan taloiksi. Talot voivat pitää sisällään tai sitten ne on erillisinä tällaisia niin sanottuja digihoitopolkuja. Ja koska puhutaan terveydenhuollon palvelusta, niin me puhutaan hoitopolusta, mutta käytännössä se on palvelupolku, joka valmentaa, valmistaa hoitoon, tukee hoidon aikana ja tukee kuntoutumista. Eli se on tietyn määräaikaisen prosessin tukemista, jonka palvelun tuottajat on kehittäneet yhdessä käyttäjän kanssa. Ammattilaisia on ollut kehittämisessä 5 yliopistosairaanhoitopiirin yhteistyönä tehdyssä tekemisessä kehittämisessä 1 000. Ja sen aikana on näiden polkujen tueksi saatu kehitettyä valmennuksia sekä ennen kaikkea se rakenne, se malli ja konsepti, millä näitä polkuja voidaan tehdä jatkossa. Ja niitä tehdään koko ajan hankkeen päätyttyä. Muun muassa Kuopiossa tällä hetkellä on käynnistynyt yhdessä kuntien, KYSissä on käynnistynyt yhdessä kuntien kanssa diabetikon polku. Sitten vielä kolmas osio Terveyskylästä, Terveyskylä Pro, eli ammattilaisen työkalut, jotka tuli tarpeeseen jo mielenterveystalon aikana. Konsultaatiot oli hyvä esimerkki. Psykiatrian puolella erilaiset mittarit, niiden mittareiden jakaminen, käytön kouluttaminen ja tukeminen, mutta nyttemmin sitten Terveyskylän puolella esimerkiksi tämän e-palvelun käyttöönoton kehittämisen, rakentamisen, käytön ja jalkauttamisen tuki, ne valmennukset hyvänä esimerkkinä. Eli Terveyskylä Pro tukee ammattilaisen laadukasta tasalaatuista työtä ja työn kehittämistä. Digihoitopolusta voidaan rakentaa asiakkaan e-palvelupolku, koska se perustuu hyvin geneerisiin malleihin. Se perustuu tiedon tarjoamiseen, tiedon löytämiseen silloin, kun henkilöllä on tunnistettu tarve. Sosiaalihuollon asiakkaan näkökulmasta se tarve perustuu niihin ongelmiin, joita sosiaalihuolto kattaa, mutta yhtä lailla se voidaan käsittää geneerisenä tarpeen, tunnistettuna tarpeena ja tiedon hakuna. Ja oikeasta lähteistä, ja tällä tarkoitan kaikkia niitä palveluntuottajia, joita täälläkin ollaan tänään kuultu, tietoja haettuna muodostuu se palvelutarve. Ja palvelutarpeen arvion mukaan muodostetaan se suunnitelma, jonka mukaisesti apua tarvitaan. Ja mikäli kyseinen asiakas tunnistetaan, että se siihen tarpeeseen käy sähköinen palvelu, käy e-palvelu, niin silloin me pystytään tuottamaan ja tarjoamaan hänelle se. On paljon palveluita, joissa sähköiset palvelut ei toimi eikä käy, ja niitä tulee edelleen olemaan, mutta tämän mallin pohjalta me kyetään rakentamaan ja ollaan rakentamassa maakunnassa e-palveluita myös erikoissairaanhoidon ulkopuolelle. Asiakkaan palvelupolun rakentamisen palikoina on ennen kaikkea se palvelun suunnittelumalli, se prosessi, tunnistettu tarve muuttaa toimintaa, nykytilassa tunnistettu muutoksen tarve ja sen tavoitetilan kehittäminen. Tavoitetilan kehittäminen niin, että se pitää sisällään niitä interventioita, joilla sähköisesti tuetaan sitä tavoitetilaa. Sen sisällön tuottaminen, joka tarvitaan tukemaan tätä prosessia. Sisällönviennin työkalujen käyttäminen, sen median kerääminen. Tutkimuksen työkalujen hyödyntäminen, mikäli kyseisessä palvelupolussa tunnistetaan hyöty ja tarve sille tutkimuksen mahdolliselle myöhemmälle käytölle. Eli meillä on sisäänrakennettuja elementtejä, joiden avulla pystytään ihan tutkimussuostumuksen tunnistautumisen tekemisen siitä lähtien. Ja pilotin tuki, testausmallien hyödyntäminen ja käyttöönoton tuki. Siinä on geneerisiä
e-palvelun rakentamisen palikoita, joita on testattu kymmenissä erikoissairaanhoidon digihoitopoluissa, joita ollaan nyt viemässä eteenpäin kohti asukkaan palvelupolkuja. Ja linjastolta, Terveyskylän talolinjastolta on tullut 3 vuoden aikana runsaasti taloja. Me ollaan päästy vakioimaan sellaisia toimintoja, jotka on vakioitavissa ja joita on järkevän vakioida. Sen lisäksi me ollaan päästy kehittämään talokohtaisesti erilaisia toiminnallisuuksia kulloisenkin tarpeeseen. Ja saman mallin mukaisesti on mahdollista tuottaa palveluita sosiaalihuollon tarpeisiin. Eli lähtien aivan palvelun kehittämismallista, toiminnan periaatteesta, valmennuksista, mallista, ohjeista, muutoksen tuesta. Siitähän tässä itse asiassa on kyse. Ei puhuta kovin ihmeellistä tekniikasta, vaan puhutaan siitä yhdistelmästä, jossa testattu ja toimivaksi todettu tekniikka on tuotu toiminnan muutokseen. Kehittämisen vaiheistus voidaan nähdä myös hyvin monessa hankkeessa toimivaksi todettuna ketjuna. Eli ensin me osallistetaan osapuolet, jotka tulevat käyttämään palvelua. Tehdään verkostokutsu, määritellään, mitä se palvelu on. Lähdetään kokeilujen kautta hyväksyen se, että kaikki kokeilut ei toimi. Ja toimivien kokeilujen kanssa lähdetään kohti projekteja, suunnittelua, toteutusta talotehtaan tuotantolinjalle. Sitten työkalupakki sosiaalityön e-palveluiden palvelukehittämöön. Työkalupakissa on työkalut palvelusuunnittelijalle, palveluiden sisällön tuottajille, prosessin kehittämiseen sekä johdolle työkaluiksi mittaamiseen ja tuloksen toiminnan seuraamiseen. Nämä on työkaluja, jotka mahdollistaa osittain tai kaikki hyödynnettynä. Niitä voidaan ottaa käyttöön sen mukaan, minkä kaltaista palvelua lähdetään kehittämään. Niitä on testattu, niitä on muunneltu ja kehitelty, mutta hyvä esimerkki tuolla on esimerkiksi ISO 13485. Jos me tunnistetaan prosessissa, että me tarvitaan siihen sosiaalihuollon palvelupolkuun omaseurantaa, jossa hyödynnetään vaikka sensoreita. Meillä on henkilö, joka kärsii mielenterveyden ongelmista, hän haluaisi, on masentunut ja häntä haluttaisiin tukea siinä toiminnassa. Ja ongelmana on se, että hän nukkuu hyvin huonosti eikä liiku lainkaan. Niin vaikka meillä ei olisi kovin lääketieteellisesti vahvasti tunnistettuja teknologioita taustalla, niin se ymmärrys siitä, että 4 tunnin yöunet muuttuu 7 tunnin yöuniksi ja 1000 askeleen päivittäinen liikuntamäärä kasvaa vaikka 7000, niin niillä on yllättävän suuri merkitys siihen mielialaan ja hyvinvointiin. Eli tämänkaltaisilla teknologioilla me pystytään hyödyntämään myös muillakin palvelupolulla asiakkaan etenemistä ja toiminnan kehittämistä kuin terveydenhuollossa. Sitten vielä kylän rakentamisen resepti. Se perustuu niihin osasiin, jotka on tunnistettu kehittämisen virtuaalisairaalahankkeen kehittämisen vaiheessa. Eli siellä pitää olla jonkinkaltainen arkkitehtuuri. Täällä puhuttiin sote-kokonaisarkkitehtuurista ja asiointi- ja omahoitoalatyöryhmästä. Se asiointi- ja omahoitoalatyöryhmän työskentely on ollut hyvin mielenkiintoista, koska siinä on koottu itse asiassa sitä tekemistä, mitä tässä on viimeisten vuosien aikana, vähintään 10 vuoden aikana tehty. Me ollaan tunnistettu elementtejä, joita meidän tulee lisätä siellä, että me saadaan tehostettua kansalaisten ja asukkaiden osallistumista omaan hyvinvointiinsa. Ja tämän kaltaisten yhteisesti tunnistettujen elementtien hyödyntäminen on merkittävää, ettei me rakenneta kovin hajanaisia palveluita. Brändistä mainittiin täällä. Sillä on merkitystä, millä tavoin me lähdetään liikkeelle, minkä näköisesti, mikä on se käyttäjäkokemus, mikä siitä muodostuu. Alustan hyödyntäminen, palveluiden tiedon integroituminen, sillä on merkitystä. Jo käyttöliittymä vaikuttaa siihen, miten palvelu koetaan. Mutta näillä ei ole itsessään mitään merkitystä, jos toiminnan muutos jää toteuttamatta. Eli keskelmäisenä on se kaikkein tärkein elementti, se,
se oman toiminnan liinauksen toteuttaminen ja siihen näiden muutosten tuominen. Silloin talopakettien kokoamisohjeet on yllättävän pieni asia ja rakentajien verkosto on helppo koota. Se on nähty näiden kärkihankkeiden kautta. Hyvä kokemus meillä itse kullakin siitä. Ja lopuksi koordinoijat, asiantuntijat, tuottajat ja projektipäälliköt on henkilöitä, jotka sitten käärii hihat ja tuottaa tämän muutoksen. Tässä kuvassa oli aikaisemmin yksi pallo vähemmän. Nyt mä lisäsin siihen sosiaalihuollon osaaminen, jolloin me saatiin tästä aiempaa merkittävästi tehokkaampi asiakas- ja potilastyön kokonaisuus. Keskelle syntyvä ekosysteemi osaaminen tiivistyy merkittävästi, kun me saadaan mukaan siihen erikoissairaanhoidon, ICT, palvelu- ja viestintä, tutkimus, hoito- ja lääketieteelliseen osaamiseen myös sosiaalihuollon asiakkaan, palvelun tuottaja ja palvelun käyttäjän mukaan syntynyt osaaminen. Toiminnan muutos tukee tätä kokonaisuutta. Se ei tue pelkästään yksittäisellä toimialalla tapahtuvan työn muutosta, vaan se tukee tätä kokonaisuutta. Kansalainen asukas ei ole sosiaalihuollon asiakas eikä terveydenhuollon potilas, vaan hän on paljon paljon muuta. Ja sen viestinnän tuominen myös näiden palveluiden kehittämiseen on todella tärkeää. Lopuksi palaan vielä tähän maakunnan asukkaan digipalvelut kokonaisuuteen työhön, jota teen. Maakunnan asukkaan digipalvelut projektissa tehtävänä on siirtää kuntien, kuntayhtymien ja virastojen sähköiset asiointi- ja e-palvelut integraationen maakuntaan toiminnan käynnistymiseen mennessä sitten, kun se tapahtuu, lisättäköön vielä. Ja tässä puhutaan todellakin laajoista osasta palveluita. Meillä on noin 26 palvelun tuottajaa. Siellä on sosiaalihuolto, siellä on terveydenhuolto, siellä on erikoissairaanhoito, siellä on perusterveydenhuolto. Eli pelkästään sote-kokonaisuutena maakunnan asukkaan palvelut on laaja, mutta se ei rajaudu soteen. Tarpeita on yllättävän paljon muuallakin ja yllättävillä alueilla. Sen nivouttaminen yhteen on se haaste, joka ei toteudu nykyisen aikataulun mukaisesti, eikä se toteudu seuraavankaan aikataulun mukaisesti, mutta tavoite on silti kova ja työtä tehdään. Asukkaan digipalvelussa otetaan myös käyttöön ja integroidaan kärkihankkeiden kehittämistyössä tuloksena syntyneitä toimintamalleja. Oma olo, palveluita, terveyskyläpalveluita, LAPE-palveluita, IO-palveluita, niitä sisältöjä, niiden kytkemistä mukaan. Palveluintegraation tukena hyödynnetään terveyskyläkonseptia. Eli terveyskylä ei siirry maakunnaksi, vaan sitä hyödynnetään soveltuvia osin. Meillä on ja säilyy edelleen terveyskylä. Tämä on se ympäristö, missä tätä kehittämistä tehdään. Ja lopuksi sosiaalihuollon sisältöjä, ei kaikki sisällöt, mutta poimittuja sisältöjä tällä hetkellä terveyskylästä. Mielenterveystaloon tehtiin ensimmäisiä sisältöjä sosiaalihuollon osalta, joita löytyykin helposti päihde- ja mielenterveystyössä. Sen lisäksi lasten mielenterveystalosta löytyy esimerkiksi huolinavi, kun vanhemmat on huolissaan lapsen pärjäämisestä, jaksamisesta tai muusta, niin sitä huolinavia käyttämällä voi saada tukea. Näitä sisältöjä on tarkoitus lisätä ja laajentaa tämänhetkisen laajentuneen kunta- ja sairaanhoitopiirin yhteistyön osalta muutenkin, mutta ennen kaikkea maakuntatyöskentelyssä. Kiitos. Kiitoksia Juhalle. Elää vielä kovin kauas, jos tulee kysymyksiä vielä. Tämä oli myöskin oikein mielenkiintoinen katsaus ehkä eri lähtökulmasta tulevaan palvelukehittämiseen. Enkä lähtenyt sieltä terveydenhuollon puolelta liikkeelle, mutta haetaan selkeästi yhteistyötä eri toimialojen välillä ja monialaista hyvinvoinnin tukemista. Tähän kommentteja, eli heti eturivistä. Kiitos oikein mielenkiintoisesta esityksestä ja tässä vähän tätä brändäystä, kun miettii, että jos oli terveyskylä ja nyt sosiaalikylä, niin onko se kohta jo kaupunki? Ja onko se sitten sote-kaupunki vai onko se hyvinvointikaupunki? Vähän sun ajatuksia tuossa, että mitä kaikkea siihen liittyy. Tämä on ihan kommentti vaan tähän brändäykseen. Voi olla, että sellainen nähdään joskus. Kysymykseni liittyy näihin sosiaalihuollon sisältöihin, kun on niitä ollut aika läheltä Katariina Kohosen ja kumppaneiden työtä seuraamassa. Niin onko resurssoitu nyt sitten tämä sisältöjen
kehittäminen teillä? Onko siellä henkilöitä, joiden yhteystiedot meidän olisi hyvä tietää? Jo näitä siis, tekijöitä on resurssoitu mukaan, eli meillä on maakunnan sote-liikelaitoksen toimijoita. Jo viime vuoden puolella kehitettiin palvelu, olemassa olevia palvelupolkuja lähdettiin muokkaamaan ja kehittämään tästä diginäkökulmasta. Nyt meillä on sinne liikelaitoksen puolelle palkattu uusi projektipäällikkö, joka nimenomaan kytkee liikelaitoksen toiminnan kehittämisen tähän ICT-projektin tekniseen suunnitteluun. Sen lisäksi meillä on hyödynnettävissä muutosagentteja, joita jäi näistä kärkihankkeista, sote-kärkihankkeista. Eli tämä on nimenomaan huomioitu. Ollaan oltu huolissamme siitä tämän kehittämisen aikana, mitä me ollaan ICT-puolella tehty, että kovin venyy, mutta nyt se on lähtenyt resurssointi paremmin liikkeelle. Kiitoksia. Vielä yksi kommentti. Hei, vaan Lehtimäen Tampereen ammattikorkeakoulusta, ja kysyisin sellaista, kun oikeastaan liittyy vähän oma-olopalveluidenkin käyttöönottoon. Me tiedetään, että yksi näiden digitaalisten palveluiden käyttöönottoa vahvasti hidastava este on ammattilaisten asenteet digitaalisten palveluiden käyttöönottoon. Ja itse näen myös niin kuin sote-peda-hankkeen puolesta puhujana tai siinä mukana olevana niin kuin siitä, että meidän pitäisi saada ehdottomasti joka ikinen tänä keväänä tai yhtään myöhemmin valmistuva terveys- ja sosiaalialan ammattilainen puhumaan niin oma-olo kuin palveluiden kuin itse asiassa kaikkien digitaalisten palveluiden puolesta. Oletteko te ajatelleet, että tänne ammattilaisten osioon opiskelijoilla olisi jossain vaiheessa kirjautumismahdollisuus, jotta he pääsisivät näkemään tavallaan sen puolen jo ennen valmistumista? Joo, tämä oli oikein hyvä kysymys ja harmillisesti tuttu kysymys siinä mielessä, että tämä pääsynhallintaratkaisu, mikä siinä on välissä, eli tunnistautuminen tänne ammattilaisten palveluihin, on tähän asti asettanut vähän haasteita. Mä olin itse mukana siinä projektissa, kun me määriteltiin tätä tunnistautumista ja mietittiin, että mitä keinoja meillä olisi päästää toimijoita sinne. Ammattilaisten osalta ensimmäiseksi tuli tämä sote-kortti, ja nyt vielä parempi vaihtoehto on organisaatioiden federoituminen, jolloin niillä omilla tunnuksilla mennään suoraan sinne. Opiskelijoiden kohdalla oli tiettyjä opiskelijatunnistautumisratkaisuja, mutta niiden integroiminen tämän kaltaisiin palveluihin niin oli ennalta jo tiedossa se haasteellisuus, josta johtuen me ei päästy sitä tekemään. Tätä pohditaan, työstetään ja otetaan ilolla kyllä vastaan ehdotuksia, jos tulee sellaisia, miten me saataisiin kytkettyä mukaan. Yksi tämmöinen ihan juttu. Vähän kaikki tiedetään, että sote-asiakkuus on tämmöinen arkaluontoinen tieto, mutta kun Mikko itse kertoi olevansa aktiivinen tässä käyttäjänä, niin sitä voi varmaan mainostaa, ja mistä mä tiedän sen, niin munkin tietoni liikkuu tästä ranteesta sinne oma tietovarantoon ja sitä kautta oma kantaan, niin mainittakoon nyt tässä, että se tulee täältä näiden Terveyskylän palveluiden kautta tämä tiedonsiirto. Lisämainostus, että Apple-käyttäjille on tulossa kohta mahdollisuus Apple Healthin kytkemiseksi sinne oma polulle ja jatkossa sitten eteenpäin.